Hyvää iltaa. Täältä tulee iltauutiset pöntöltä. Ruvettapa katsomaan, niin pannaan tuohon ja kelataan tuohon noin alakkoon. Joo, täällä on täällä vasemmalla puolella on nyt kaksi tiijasta samassa. Siinä ne ihmettelee, että mitä tässä teki. Oikealla puolella ei ole nyt pitkään aikaa. Mä oon kelannut monta tuntia eikä minkäänlaista liikettä. On nämä johtaa, mitä ne taistelilla on siinä. Mutta näillä nyt on jotain tekemistä keskenään. Mutta toisella puolella ei ole nyt ollut mitään. Mutta minä luulen, että tuolla on munat, tuolla on noihin villojen alla, että mitä villaa se sitten on. Niin niiden alla niin se peittelee, että ei kylmäkään. Mutta näillä on joku keskustelu, mikä heillä lie. Nokkivat vähän toisiaan, että en tiedä. Aha, se lähti pois nyt. Siinäpä se on. Se ei ollut pitkä. Ei täällä nyt ole mitään erikoista, koko päivänä vilkasin minä tässä vähän pidemmältä ajaa. Tänä aamuna katoin, mutta ei täällä sen kummempaa ole. Tämä nyt ajatteli Otto iltauutisiin, kun tässä nyt pelleilevät nämä kaksi tiijaista, mutta ei täällä muuten ole kyllä. Mitähän se nyt miettii? Toinen koputtelu siellä. Visetellään ne toisille, että mitä asia oli. Vieläkö ne suunnittelee huonekaluja tuolle puolelle sitten. Jaha, nyt se lähti tämänkin pois. Sepä nyt taittaa päättyvää tähän sitten. Se menee, en saanut sitten kattelin tuossa, niin ei niitä näe pitkään aikaan ketään. Ei muuta kuin kiitoksia tältä pönttöuutisista, niin ja hyvää yötä kaikille. Nähdään huomenna iltana, jos ei sitten huomenna aamuna tapahdu mitään katastrofia täällä. Niin sitten taas ilmoitellaan, mutta ei täällä nyt koputtelua se, mutta ei tänne ketään näitä tule. Mä tuossa seurasin tosiaan. Tuosta vilikkuilla on nyt oikealtakin puoleen, mutta Ei se näytä tyhjää, siinä odotetaan kyllä. Ei sieltä näytä ketä tulee. Ne nyt lähti pois. Joo, päätellään nyt tämmöiseen tilanteeseen nyt tältä nämä iltauutiset. Katellaan sitten huomenna mitä tapahtuu. Huomenna iltana tulee viimeistään. Ei muuta kuin vielä hyvää yötä kaikille. Moi moi!